Heippa taas! Mä aloittelen uutta vlogia. Mä kävin tänään aamulla kampaajalla. Leikattiin vähän kuivia pois ja ohennusta. Ja onpa taas kiva jotenkin kevyt olo. Pyysin myös, että suoristaa. Nyt mä kyllä tulin kotiin, niin oli pakko nostaa taas tonne ylös. Vähän tälle osittain kasvoilta pois. Siis on niin kuuma. Ja sit vielä kun tää tukka roikkuu tuo niskas lämmittää, niin hoho. Mä siirsin äsken tuon meidän tornituulettimen tuohon keittiön saarekkeelle. Siis tuolta paistaa aurinko tuolta yläikkunasta. Mut jotenkin mä en haluis tohon niinku verhojakaan, koska sitten tänne ei tuu valoa. Nyt on jotenkin ihana. Kun tästä ei myöskään sit saa lamppua, jotenkin ihana, että tulee luonnonvaloa, niin ei haluis niinku blokkaa noita. Mut tota, se nyt sieltä paistaa, ei voi mitään, pitää nauttia. Niin tosiaan tohon nostin ton tornituulettimen, kun mä tein tässä ruokaa, niin muuten ei niinku, ei tuu mitään. 27 tää näyttää, mut musta tuntuu, että täällä on kyllä toi toinen mittari, näyttää 28,5. Mä paistan jauhelihaa, sit mä ajattelin, että mä otan noita ihan nyt mama nuudeleita keitän ne ja sitten semmoista niin kuin nuudelijauheliha sekoitusta. Se on ihan hyvä, pitää jotain syödä, vaikka hirveästi ei tee mieli. Mä oon ollut tässä nyt 3 päivää vähän kipeänä, mulla on nialussa jotain, siis kun mä nialasen, niin tuntuu kurkussa inhottavalle ja sitten vähän olokin ollut semmonen, ei ole niin kuin hirveän hyvä, niin tota, nyt on mennyt päivät sitten siinä vähän toipuessa ja samalla sitten tästä kuumuudesta niin kuin yrittää jotenkin selviytyä. Nyt mä otan tän rautavalmisteen, mä en ole tänään vielä ottanut. Pumps, sinne meni. Tää on kohta tyhjä tää pullo. Tuosta lisää. Ihan kivan näköinen annos tuli. Tosiaan vähän nuudelia, jauhelihaa, sit salaattia, salaattijuustoa, kirsikkaa tai noita mini luumutomaatteja ja vähän salaattikastiketta. Nam nam. Tänään uuden kirjan pitkästä aikaa. 19% on kuunnellut jo tässä samalla kun lettuja paistelen. Tuli semmonen olo, että nyt tekee mieli lettuja ja mulla oli tommonen valmis taikina kaapissa, niin päätinpäs tehdä. Hieno, kun ei ole niin kuuma enää lämpötila. Vähän laski, toi helle on jotenkin ihan liikaa, ainakin itselle tuntuu, että on ihan niinku semmonen inhottava olo olla, kun on liian kuuma. Et nyt tommonen niinku 20, mitä siellä nyt on, katsotaas, mä en tiedä, mutta semmonen sopivalta tuntuva. Itse 17 näyttää nyt meidän mittari, että ois ulkona.
tehty. Täällä sisällä on 26, mutta sekin on jo niin kuin siedettävämpää kuin 30. Ja joo, flunssasta tai mistä lie kurkkukivusta selvitty. Vietetään vielä viikon loppua pikkasen parempi olo, ja tuo kuumuuskin kun laski, niin tosiaan pystyy jotain niin kuin touhumaankin, kun tässä meni jotenkin koko viime viikko meni silleen, että kun oli vähän niin kuin puolikuntoinen olo ja sitten alkoi tuo kurkkukipu, joskus siinä alkoi tiistai keskiviikkona. Ja niin kuin, että kun nialasin, niin sattui tuonne kurkkuun ja mutta sitten ei kuitenkaan ollut kovaa kuumetta, että se olisi anginaa. Et en tiedä mikä lie pöpö. Niin. Mut nyt on tosiaan on parempi olo. Tänään käytiin pitkästä aikaa mun äidin luona. Tytöt ei ole tällä hetkellä kotona, niin he ei vielä tiedä. Mutta mun äiti oli tehnyt niille tämmöiset ihanat paketit. Ihan super kivat. Meillä on hoitoainetta ja shampoota ja sitten suklaat. Nämä oli niin kuin koulun tämmöiset koulun päättäjäis kussukat. Apua, onkohan nämä ihan sulanut? Voi ei, täällä on niin lämmin. Sitten oli kummallakin oli tämmöiset ihanat jarrusukat. Hauskat. Ja sitten, mikäs täällä oli vielä? Täällä oli joku tämmönen vanilja suihkusaippua. Superihanat. Ja sitten oli, kummallekin oli kortit. No niin, söpöt. Sitten täällä oli muuten samat tuotteet, mutta sitten oli toiselle tytölle tämmönen. Aivan ihanat. Hauskat yllärit. Mä luulen, että tytöt ilahtuu tämmöisistä kasseista. Joo, tällä vlogilla mä ajattelin vähän puhua teille tosta mun opinnoista. Elikkä tosiaan kun tein tossa pari vuotta lähihoitajan keikkatöitä ja sitten tuli tää niinku tämmönen loppuunpalaminen tuossa tammi-helmikuun vaiheessa, ja mä ajattelin, että nyt pitää niinku pysähtyä ja taas tehdä jotain muutoksia, että näin ei voi jatkua. Niin mulla oli sovittu sitten TE-toimisto henkilön kanssa tämmönen puhelu. Siinä käytiin vähän läpi, että mikä voisi olla niinku oma juttu, mikä kiinnostaisi ja mitä haluaisi lähteä tekemään. No, mä sitten hänelle siinä mainitsin tästä mun blogista. Ja hän oli niinku silleen ihan, että no niin, no, mutta eikö se voisi olla se sun juttu, mitä sä teet niinku koko päiväisesti. Ja mä sitten vaan siihen sanoin, että no en mä tällä tienaa penniäkään, että ei mulla ole mahdollista niinku semmoista alkaa tekemään, kun on kuitenkin kaikki juoksevia kuluja ja laskuja, mitä niin kuin täytyy kuitenkin hoitaa, niin en voi ihan vaan niin kuin jättäytyä tyhjän päälle ja sitten kuvailla ja olla niin kuin siinä toivossa, että no hei, jos tästä alkaisi jotain tienaamaan. Että se ei ollut niin kuin se vaihtoehto. Ja sitten kartoitettiin vähän muita mun niin kuin kiinnostuksen kohteita. Ja mä sitten sanoin, että no sisustamiseen liittyvät asiat kiinnostaa ja on aina kiinnostanut. No sitten hän avasi mulle vähän tätä, että voi, niin kun, voi opiskella työttömyysetuudella. Ja mä en ollut tämmöisestä niin kun kuullut aikaisemmin. Ja sitten hän siinä mulle, katsokaan hän siinä, vai hän vinkkasi mulle, että niin kun TE-toimistonkin kautta on tämmöisiä koulutuksia. Ja sitten mä löysin tämän artesaani. Sisustusalan osatutkinto, joka kestää 6 kuukautta, mitä mä nyt oon käynyt maaliskuun alusta asti. Ja tutkintoon kuuluu
semmoinen pieni, niin kun, tai pieni ja pieni alkuun parin kuukauden tämmöinen teoriajakso, missä käydään kaikki teoriajutut ja kesisustus rakentamiseen liittyen. Ja sitten meillä oli tämä raksahalli ja oli tapetoinnista ja maalaamisesta ja tämmöisistä niin kuin teoriaopinnot. Ja niin sitten alkoi se raksahalli ja jakso. Ja mä sitten totesin vaan, että ei, tämä ei ole ainakaan nyt se juttu. Että tavallaan kun sä et tiedä, mistä sä tykkäät tai mitä sä haluisit tehdä, niin sitten ainakin itselle on ollut helpompi lähteä niin kuin sitä kautta, että mikä ei tunnu omalta. Ja se oli vähän myös tämän koulutuksen tarkoitus, että siinä niin kuin katsotaan, missä pitää vielä niin kuin kehittyä ja mikä asia kiinnostaa. No sitten kun tämä koulutus alkoi, niin meille heti ruvettiin puhumaan, että pitää etsiä työharjoittelupaikka. Että tiedettiin, että koulutukseen kuuluu 3 kuukauden työharjoittelujakso. Ja se totta kai sit on kiva, jos on sellaisessa paikassa, mikä itseä kiinnostaa. Ja mulla oli heti sit se, että no okei, että se voisi olla tuommoinen huonekalu sisustusmyymälä, jonka arvoista mä tykkäsin. Mä kävin heidän nettisivuilla. Sitten paikka oli kiva. Mä ajattelin, että toi on kiva matka, minkä pystyy niinku kulkee kesäajan. Ja niinku sit mä kontaktoin siellä esimiestä ja kysyin, että järjestyykö järjestyharjoittelu. Ja nyt mä siis oon siellä ollut ja mä oon tykännyt, mutta mä huomaan myös samaan aikaan sit, mitä nousee ylös, niin on just semmosia, niinku, että vitsi, onks tää sittenkään mun juttu? Oisko mun pitänyt jatkaa? Et onks mä oikeesti niinku lähihoitaja? Mä tykkään auttaa muita, mut sit mä väsyn siinä lähihoitajatyössä. Ja se hirveen niinku semmonen ristiriita tän kaiken keskellä, että musta tuntuu niinku, että mun pää on kohta niinku ihan sekasin ja mä niinku, mitä mä teen? Mitä mä haluun? Mä en tiedä mitä mä haluun. Vähän semmonen niinku sekava olo tällä hetkellä. Ja nyt sit vielä kun tuossa sairastuin ja ennen kuin mä sairastuin, mä olin töissä, tai siis täällä työharjoittelupaikassa ja mä sain niin kun tehtäväkseni kastata yhden tämmöisen senkin ja sekin meni ihan päin. Mä olin jotenkin ihan niin kuin, että ei, että mä en saa tätäkään tehtyä, että mikä mulla niin kuin on. Siis mä tiedän, että mä oon jotenkin liian ehkä ankara niin kuin itselleni ja niin kuin haluan, että kaikki aina sujuu ja menee niin kuin joo, että mun pitää osata ja näin. Vaikka eihän se niin mene ja senhän takia mä oon siellä harjoittelussa, että mä opin näitä asioita. Ja mä en oo huonekaluja, siis en mä oikein kasannut. Me ollaan ostettu suuri osa sille, että Masa on kasannut ne. Tai sitten me ollaan ostettu ne jo kasattuna. Eli ne on ollut niin kuin tämmösiä kierrätet, siis jo käytössä olleita, niin, kuin, niin eihän niitä tarvi kasata. Niin. Sitten mä oon varmaan vaan liian ankara itselleni, mutta siis se meni niin mönkää se senkki, kun voi ikinä olla. Niin no ei siinä esimies sit vaan sanoi, että no ei mitään hei, että ei oo mitään hätää, että tilataan pari uutta osaa ja sitten kasataan uudelleen. Mut jotenkin mulla niinku heti tulee tommonen vastoinkäyminen, niin mä oon tyyli jo heti niinku lopettamassa koko hommaa ja tulee niinku semmonen, että ei vitsi, onks musta oikeesti tähän ja en tiedä, että kyllä niinku ei oo myöskään helppo tälle aikuisena ja yrittää jotain alaa vaihtaa mutta on ollut vähän nyt vaikeeta tässä viimeiset viikot, sanotaanko näin, että sit on taas ollut jotenkin ihan hukassa itsensä kanssa ja mitä sitä haluaa tehdä. Mut kai tämäkin kuuluu tähän opintopolkuun. Tässä on viimeiset paistumassa, kohta on valmiit. Aika monta tuli kun teki näitä pieniä. Täällä ollaan Lunan kanssa aamukävelyllä. Hei, tuuppa tänne. Oho, menikin sinne pistolle. Tuuppa tänne, kierrä puu. Ui! Kattokaa sateenkaari. Pikkasen hyvä.
taivas repee, ettei luna säikähdä. Se voi olla, että toi kyllä kiertää meidät toi sade tai mikä lie ukkospilvi, mutta en tiedä, kun tällä puolella on ihan aurinkoista. Kunhan ei nyt jyrähdä, kun luna pelkää tosiaan niin kuin tosi paljon tuota ukkosta. Ja makeen näköinen. Sateenkaari, oi että. Ihanaa. Hyvä. Hyvä tyttö. Ruoka-aika. Me kerettiin just sateen alta pois. Vähän alkoi tihkua. Niin, onko se sun ruoka? Tämmösiä mä oon taas antanut lunalle suoliston hyvinvointia. Tuntuu, että sillä oli vähän jotain ruoansulatushäikkää. Koko ajan söi ruohoa ulkona ja uloste oli vähän milloin millaista. Tää kyllä niinku normalisoi hyvin vatsan toimintaa. Vesi samalla. Noin, sänky perattu. Tosiaan kerettiin just tuolta ukkosen tai sateen alta pois. Vähän alkoi tihuttaa, niin oltiin jo tuossa ihan nurkilla. Aha, taas tuli jotain punaista. Joo, mulla on tässä nyt aamutouhut menossa. Tosiaan täytyy vielä hakea eväät ennen töihin lähtöä ja ottaa tosta noin vaatteet. Eilen pesin noin työhousut. Ne on tossa kuivumassa. Ja ei tässä nyt sen kummempia. Nyt taas tämmöstä vlogia tähän väliin. Tosiaan pitkästä aikaa tossa oli taas pieni tauko vlogien väleissä, kun tosiaan oli vähän sairaan tai semmonen kipeä olo ja sitten se nielu oli kipeä, niin jotenkin ei huvittanut yhtään. Mä 3 päivää meni sillä, että mä en kuvannut yhtään mitään. Mut nyt sit täytyy taas yrittää vähän ainakin tälle aamupäivisin ja ehkä jotain,
ehkä jotain myös työpäivän jälkeen, jos kerkee ja ehtii. Mut hei, kiva kun oot siellä katsomassa, ja jos katot, mutta et ole vielä tilannut kanavaa, niin käy YouTubessa, paina semmoista kellokuvaa tai tilaa sieltä mun kanavalta, niin se merkkaisi tosi paljon. Ja tykkää myös Instagramissa, Natalia Susanna _. Ja niin, me nähdään taas seuraavalla videolla. Heippa!